Moi, mä oon Ville Ketonen, turvallisuuspäällikkö, tekemässä tätä Markus Martinusin konserttia täällä Telia 5G-areenalla. Hyvää päivää kaikille! Tervetuloa meikäläisenkin puolesta! Tämähän on vähän erikoinen ja poikkeuksellinen tää meidän konsertin järjestelyt, koska asiakaskunta on hyvin nuorta ja innokasta ja se toki tuo meille kaiken näköisiä haasteita. Turvallisuusjärjestelyt on meille tosi tärkeitä aina kaikilla konserteissa ja kaikilla keikoilla, mutta erityisesti nyt kun puhutaan tämmöisestä ja ollaan nuorten ja lasten kanssa tekemisissä, niin ne on vielä oikein poikkeuksellisia spesiaaleja. Koko ajan pidetään semmoinen noin Markus Lautarinteen levyinen niin kulkuväylä tästä takapuolella. Meitä on täällä useita satoja ihmisiä turvaamassa tämmöisen konsertin tekemistä. Meillä on ensiapu- ja ensihoitoryhmiä, oma ambulanssi, järjestyksenvalvoja ja vartioita. Aikamoisia asioita täällä pitäisi sattua ja tapahtua, jotta me ei niitä pystyttäisi täällä paikan päällä hoitamaan ja huoltamaan. Ja se on tietenkin yksi tosi tärkeä asia tässä meidän tapahtuman turvallisuudessa. Meillä on ammattimaista väkeä auttamassa ja tekemässä töitä tämmöisen konsertin järjestelyiden eteen. The fastest way and the safest way inside. Yeah. Thank you. Kaikki ymmärrät. Kiitoksia. Mehän ollaan annettu ohjeita näistä ajoista, koska me voidaan tänne jonoon päästää. No, eihän niitä koskaan kunnolla sitten noudateta, mutta siellä on taustalla ihan hyvät syyt, miksi me näin tehdään. Me halutaan, että kaikilla on mahdollisuus sitten tulla ja nähdä se konsertti kaikissa ruumiin voimissa. Ja aina välillä tämä juominen ja itsensä huoltaminen sitten unohtuu. Ja tällä tavalla, jos nyt vähän myöhemmin ihmiset kutsutaan tänne paikan päälle, niin toivotaan, että sitten tulee se huolto siinä hoidettua kunnolla. Ja toki me yritetään sitä asiaa sitten tehdä tässä nuorten ja lasten puolesta myös, että jaetaan vettä tuolla jonossa ja muistutellaan aurinkorasvoista. Ja muistakaa syödä ja juoda! Pysyy parempi olo koko päivä! Toinen, missä sitten täällä helposti sattuu vahinkoja on, kun lähdetään juoksemaan ja päättömästi mennään mihin sattuu, niin meillä on tosi tärkeää se, että me saadaan nämä ihmiset siirrettyä sitten isoissa joukoissa turvallisesti paikasta toiseen. Ja senkin eteen me tehdään täällä ihan koko päivä töitä. Me jutellaan näiden fanien kanssa ja tehdään heidän kanssa yhteistyötä, jotta me saadaan tämä homma toimimaan. Ja tämä on siitä kiitollista sakkia, että kun kerrotaan, mitä me halutaan, mitä he tekevät, niin aika hyvin me saadaan heidät myös sitten näin toimimaan.